aihe, minkä takia me ollaan täällä, on infrapunasauna. Eli periaatteessa tämähän on ihan normaali seinärakenne sillä lailla, että se ei poikkea normaalin saunan rakenteesta mitenkään muuten kuin tietysti tämän infrapuna-lämpöelementin osalta siellä seinässä pitää olla 30 sentin jaolla tuo tolpitus. Ja välttämättä se ei tarvitse olla alhaalta asti, eli runko voidaan tehdä niin, että aina elementin kohdalle laitetaan välitolpitus sinne, mutta sitä ei missään nimessä saa laittaa sitten tähän tuuletusraon kohdalle sitä puuta poikittain, eli ilman pitää päästä siellä kiertämään. Ei oikeastaan tämän pidempiä puheita, tässä päästetään Kalle ääneen ja Kalle vauhtiin. Hän kertoo vähän tuosta paneloinnista ja sitten me otetaan vielä Seppo Metsälä tänne lavalle, joka kertoo tästä infrapunasaunan terveydellisestä puolesta. Eli nyt otettava huomioon, kun meillä on tämä infrapunakalvo, uusi tuote, mikä saadaan paneelin alle. Silloin on otettava huomioon, että paneeli on 12 milliä paksua ja mielellään tällaista kapeaa 50-60 millin hyötyleveydellä. Eli silloin sieltä saadaan se lämpö hyvin tehokkaasti esille ja kiinnitykset on pitävät, koska nauloja tulee huomattavasti enemmän kuin leveämmässä paneelissa. Ja tähän, kun lähdetään paneloimaan seinää, niin me saadaan nätti, laadukas jälki, kun tehdään nämä reunalistat puskuun paneelin kanssa. Ja silloin ei tarvitse lähteä peittelemään mitään niin virheitä usein. Susia, niin. Kyllä. Mä oon aina sanonut, että silloin kun listaa joudutaan johonkin laittamaan, niin se on merkki siitä, että sillä peitellään jotain ja siinä ei ihan ammattitaito on riittänyt. Kalle, kun on artesaani, niin hän on varmasti ihan samaa mieltä. Mutta toki on semmoisiakin paikkoja, mihin se lista kuuluu. Eli silloin, jos asennetaan ovia, ikkunoita, ne on semmoisia tyypillisiä listotuksen paikkoja. Samoin, jos materiaali vaihtuu kesken seinän, eli kiviseinästä muutetaankin levyrakenteeseen, niin siinähän ei se seinäpinnoite, on se sitten maalia, tapettia tai mitä tahansa, niin se ei ehjänä pysy. Eli siinä on aina listan paikka selkeästi. Joo. Ja kattohan me paneloidaan aina saunaa ensin. Eli silloin seinäpanelointi aloitetaan mahdollisesti ylhäältä näin, että sieltä paneelista ajetaan urospontti pois, joten me saadaan siisti jälki yläreunaa, jätetään sinne 3 millin tuuletusrako, että täältä pääsee ilma kiertämään. Siinä on hyvä käyttää esimerkiksi jotain rakotulkkia, minkä raon sitten ikinä sinne haluaakaan. Mulla on ollut semmonen tapa, kun mä teen saunoja. Mä oon pelannut pesäpalloa nuorena ja sitten ollut junnuille valmentajana ja pelin johtajana, niin mä oon sitä pesäpallon viuhkasta ottanut niitä 4 milliä paksuja flexin palasia, niitä väripaloja. Mä pidän niitä tuolla. Se on hyvä mun mielestä se 4-5 milliä ylhäällä ja samoin seinässä, jos tehdään niin, että jätetään avoraolle nurkat, niin se on just sopiva. Ja se takaa sen, että ne on aina tasakokoisia. Kyllä, lätkämiehenä ehkä joku lapa sinne väliin, lavan palanen, mutta saattaa olla liikaa. Mutta nimenomaan tuo yläreunahan on just sellainen, mikä jää näkyviin. Eli se on hyvä tehdä siistiin, että sitä paneelia pystyy sitten alhaalta mahdollisesti kasvattamaan yhden paneelin verran lisäämällä sinne rimaa sen verran, että saadaan. Ja alin paneeli on hyvä sahata täältä naaraspontti pois ja mielellään 5TC, eli sieltä tulee tippanokka. Ja silloin tämä alimmainen paneeli ei ole arka, esimerkiksi kun vaimo menee sinne luuttuumaan ja pesemään, niin ettei siitä... Ei mene vaimo, kyllä se on niinku miesten tehtävä pitää sauna puhtaana. Mä yritin, hei. Eilen oli naistenpäivä, jos olisit tän sanonut, niin olisit lähtenyt täältä pääkainalossa pois. Sillä mä jätin tän tähän päivään. Joo. Otetaanko tähän väliin Seppo lauteille? Otetaan Seppo kertomaan vähän infrapunasaunan terveysvaikutteista. Nimittäin Seppo on varmasti oikea henkilö sen sanomaan.
Seinäjoella me törmäsimme, siellä haastattelin erittäin viehättävää rouvaa, joka väitti olevansa 60 ikäinen, mutta näytti aivan 40. Seppo, mistä se johtuu? Sulla varmasti on siihen jotain tietoa. Tämä rouva varmasti oli käynyt 3-4 kertaa viikossa infrapunasaunassa. Ja kun saunominen lisää kasvuhormonin tuotantoa, joka on se nuorentava ja nuorena pitävä lääke meissä sisällä, niin tämä konsti oli pitänyt hänet hyvin nuorekkaana. Se on juuri niin, eikä Seppokaan hirveän vanhalta 80-vuotiaaksi näytä. Seppo on saunonut infrapunasaunassa yli 2000 kertaa tässä viimeisen 9 vuoden aikana ja laihtunut noin 1000 kiloa, mutta vieläkin on 5 kiloa liikaa jäljellä. Kyllä, kyllä. Mihin se perustuu se infrapunan terveydellinen vaikutus? Mikä on se mekanismi, mikä vaikuttaa? Infrapuna lisää ääreisverenkiertoa ja aiheuttaa runsasta hikoilua ja sen hien mukana poistuvat ympäristömyrkyt kehosta ja se on erittäin tärkeä ominaisuus infrapunasaunassa. Kuinka pitkään siellä ollaan? Tietysti nestettä pitää nauttia ennen sinne menemistä, kenties siellä saunassa olemisenkin aikana, mutta ainakin jälkeenpäin. Kuinka pitkiä aikoja infrapunasaunassa ollaan, että saadaan se maksimaalinen hyöty ja toisaalta ei kuivuta? Suositus on ja käytännön kokemus se, että noin puoli tuntia on hyvä varata aikaa, kun saunoo infrapunasaunassa. Toisaalta mitä useammin saunoo, sen nopeammin hiki tulee ja tuommoinen vartti 20 minuuttiakin sitten riittää pitkän päälle. Hyvä. Mennäänkö me takaisin tähän saunan rakentamiseen? Tässä varmaan tärkeimmät tästä terveyspuolesta. Saunakeskus.fi nettisivuilla ja tuossa meidän roll-upissa näkyy noita terveysvaikutuksia runsas määrä ja siitä on oma kirja, jonka voi noutaa tuolta osastolta myös sitten ja tutustua asiaan tarkemmin. Eli Lahden Kaakelin osastolta E15K, sieltä on lisätietoa sitten saatavana. Jatketaan me Kallen kanssa. No joo, mennään takaisin tähän. Eli taas ennen panelointia on otettava huomioon tämä tuuletusrako, eli rimotuksessa huomioon sinne nyt kun viedään sähkö ja tähän infrapuna-kalvoon niin on aika helppoasennuksinen sähkö, eli ei tarvita muuta kuin sähkömies tuohon ohjainyksikköön. Loput hoituu ihan omatoimisesti helpoilla liittimillä, kas näin. Ja mennään sitten tähän itse panelointiin. Eli nyt kun meillä on täällä tämä reunalista laitettu, se helpottaa panelointia. Se aika, mikä meillä menee ehkä tähän, että tehdään tarkkoja paneelisahauksia, niin se voitetaan siinä, ettei tarvitse sitten tuhlata aikaa siihen listotuksiin, millä sitten lähdettäisiin peittelemään. Ja tietysti saunan rakentamisessa, niin kuin kaikessa muussakin, se lähtee jo sieltä rungon tekemisestä. Että sen kun tekee mitta tarkasti, niin silloin joka paneelia ei tarvitse sahata eri mittaiseksi. Eli silloin kun tekee, niin se on ihan sama laittaa ne tolpat kallelleen samalla ajalla ja vaivalla, ne laittaisi täysin pystyynkin. Kyllä, joo. Eli pohjista lähtien nimenomaan lähdetään huolellisesti tekemään. Tuohon kalvoon vielä, niin sen pystyy kiinnittämään tänne rimotukseen nitomalla tai sitten ihan alumiiniteipillä, mitä saunoissa käytetään. Ja tuo alumiiniteippihän on semmonen, että nimenomaan sillä pitää tuo saunan... Mä puhun aina tinapaperista, mutta nämä tuoteasiantuntijat aina moittii mua siitä, että se ei ole tinapaperia, vaan se on alumiinipaperia. Ihan samalla lailla kuin maalarit moittii mua, kun mä puhun pensseleistä. Ne on siveltimiä. Mutta joka tapauksessa tämä alumiinipaperi, mikä täällä toimii lämmön heijastimena, mutta ennen kaikkea myöskin höyrynsulkuna tuolla saunan rakenteissa, niin se on ehdottomasti oltava ehjä. Eli reikiä siellä ei saa olla, ei pökkiä, pieniäkään reikiä sinne ja kaikki saumat pitää teipata, mitä sinne tulee. Eli jos Kallellakin on välillä sellaisia päiviä, että saattaa tulla hama, oho. Ei Kallelle tule. Eihän sitä tiedä. Niin silloin paikataan ehdottomasti höyrysulku, varmistetaan, että tulee kunnolla paikattua kerran, ehkä toinenkin pala vielä, varmistaakseen sen tiiviimmin. Noin.
Joo, ja sitten paneelin naulauksessakin on paljon eri vaihtoehtoja riippuen paneelista, että mistä on hyvä naulata. Ja on vaihtoehtoina piilonaulaus täältä naaraspontista, eli äijän naulankantoja näkyviin tai urospontin päältä. Ja nyt kun meillä on hyvää laadukasta tervaleppää tässä paneelina, niin se on helppo asentaa, ei ole mihinkään suuntaan väärä. Menee hyvin ponttiinsa ja vielä sitten tietysti, kun tässä on tervaleppää, meillähän on, voidaan puhua kotimaisista jalopuista. Tervaleppähän, mä luen tervalepän yhdeksi kotimaiseksi jalopuuksi saunan rakentamissa, mutta sitten myöskin nämä lämpökäsitellyt puut on semmosia, ne saa hienon tumman vivahteen, kun ne lämpökäsitellään, mutta samalla ne happamoituu sen lämmön vaikutuksesta. Se lämmitetään se puu vähän siitä halutusta tummuusasteesta riippuen sinne 180 asteeseen lähemmäksi 200 astetta ja se alkaa tummumaan siellä hyvin voimakkaasti ja happamoitumaan ja silloin kannattaa käyttää tässä naulauksessa ruostumattomia, rosterisia tai mielellään hapon kestäviä kiinnikkeitä, koska se happamoituminen aiheuttaa sen, että tämä hieno, ohut, 1,2 milliä paksu viimeistelynaula, se ruostuu hyvin nopeasti poikki. Ja mulla on vielä semmonen tapa, että mä laitan tuonne koolauslaudan ja paneelin väliin liimamassan, että se ei missään nimessä pääse se paneeli sieltä irtoamaan. Näin. Eli kokonaisuudessa tämä kalvo, infrapunakalvo jää täysin piiloon, ei tarvitse mitään erillisiä ritilöitä muuta kuin sitten kun se tulee selän taakse, ehdottomasti laitetaan selkänoja ja mikä on hyvä laittaa paneelilinjan mukaisesti. Tuutko Jore hieman auttaa, niin pistetään tuosta kohdalleen noin. Yleisö voisi sieltä kauempaa katsoa, että onko se nyt paneelin suuntainen. Osimoilleen. Osimoilleen näin. Todellakin. Aivan. Ja tässä kanssa ruostumattomat kiinnikkeet, ruostumattomat ruuvit, niin ei tule semmosia rumia jälkiä tuonne. Olkoonkin, että meillä on tervaleppää, mutta jos me siihen lämpökäsiteltyyn ammutaan pinnasta esimerkiksi kuumasinkittyjä tai kalvanoituja nauloja tai kiinnikkeitä, niin siihen alkaa hyvin nopeasti tulemaan semmoinen tumma rengas ympärille. Eli senkin takia, vaikka ei pelkäisi sitä, että se ruostuu poikki tai vaikka siellä olisi se liima varmistamassa sitä, niin lämpökäsitelty puu on semmoinen, että jos siinä käyttää kalvanoitua tai kuumasinkittyä kiinnikettä, niin siihen ympärille tulee musta rengas. Ja sehän ei ole tietenkään kivan näköinen. Tänä päivänä saunoihin panostetaan aina enemmän ja se on semmoinen, voisiko sanoa, vähän niin kuin autoon verrattava semmoinen elintaso tai voisiko puhua jopa fallossymbolista, että meillä on näin hienot pesutilat ja saunat. Lämmin sydän. Sitähän se on. Näin on ja ennen kaikkea siellä rentoudutaan. Kyllä. Olisiko meillä tässä tämä tietoisku